Katsotaan tosta, jos me saatais napattua yksi. Noin. Tommosia. Sieltä otti. Vähän kuvaa, tossa on meinaa semmonen määrä nuijapäätä niinku on syvällä nyt. Näyttää kelpaavan ihan oikeesti tämä kyllä. No niin. Tänään ollaan tultu tämmöselle pienelle suolammelle. Päivän haasteena on saada tällaisella pienellä nuijapää perholla ahven. Otetaan selvää, että kelpaako näille ahvenille. Täällä on, mä voin näyttää teille, niin täällä on lammen rannat täynnä tommosia nuijapäitä. Ne on rupikonnan poikasia. Katsotaan tosta, jos me saatais napattua yksi. Noin. Tommosia. Ne rupikonnat keväällä kutee näihin lampiin ja sitten me saadaan ihailla niitä täällä muutama kuukausi myöhemmin. Eli siinä on, ette varmaan tunnista kumpi on oikein, mutta tossa on siis nuijapää ja tossa on toi mun itse sitoma perho. Käydään vapauttaa tää. Noin. Tää laittaa sinne semmonen selvennysteksti sinne videoon johonkin, että no tadpoles were harmed during the making of this film. Nyt sit pitäisi selvittää, että syökö nää suolammen ahvenet noita nuijapäitä myös. Tää on tää lampi, mä oon täällä käynyt aikaisemmin koekalastaan, niin tiedän, että täällä on paljon semmoista pientä ahventa. Katsotaan mitä ne sanoo tästä mun vieheestä. Mulla on lapset tossa mukana, että jos kuuluu outoja ääniä tuolta taustalta, niin tiedätte mistä johtuu. No ei ollut ekalla heitolla vielä. Kailas tuolta. Siinä oli tärppi jo. Oi. Siellä oli taas. Ei jäänyt kiinni. Oi, se oli terävä tärppi. Okei, hyviä merkkejä. Mutta ei jäänyt vielä kiinni. Oletaan, että ne oli ahvenia. En mä täältä ikinä mitään muuta oo saanut. Tää on ollut semmonen juttu, mitä mä oon tässä jo monta vuotta oikeastaan miettinyt, kun on tullut käytyä näiltä metsälammilla. Sitten on aina nähnyt näitä alkukesästä näitä nuijapäitä täällä ja mä oon vaan miettinyt, että oikeesti voiko olla, että noita ei kalat söisi. Oi, siellä oli tärppi. Nyt on kiinni, mutta jääkö tohon... Tuli se sieltä. Kato, että jääkö lumpeeseen. Noniin, ei tarvinnut kauaa kalastaa. Saatiin vastaus meidän kysymykseen. Elikkä metsälampiahvenet syövät nuijapäitä. Katsotaan, tulisiko lisää. Vähän isompaa kaliberia voisi ottaa kans. Toi on ehkä pienimmästä päästä, mitä mä oon täältä ahvenia saanut. Oi, siellä oli heti tärppi. No siellä oli ahven kiinni. Yrtos. En keskittynyt.
Okei, no mielenkiintoista tietää, että ne tosiaan hyödyntävät tätäkin ravintoa. Sieltä tulee yksi. Aika pienet ahvenet vielä niinku nappaa tämmöseen. Tää on ihan tämmönen pikku kääpyötynyt körmyniska jo. No. Verho vaikuttaa toimivan ihan ok kans. Jonkun verran tärppejä tossa missannut, mutta ne on varmaan räpsinyt tommoset ihan pikkuahvenet vaan pyrstöä tossa. Joo, käy roikkuu siellä. Toskin oli pari kalaa jo. Sieltä otti. Joo, ei oo iso ahventa nyt nämä, mutta varmasti isoille ahvenille maistuu ihan samalla lailla noin. Se voi vaan todennäköisempää, että täällä ei niitä oo täällä lammessa, kun ne on niin täynnä tämmöstä pientä kääpiöitynyttä kalaa. Siitä tuli taas. Kaikki samankokoista. Olen täältä saanut muutaman vähän isommankin. Kyllä täällä pitäisi olla sellaista. Tois jännä itse asiassa nyt ottaa näitä muutama evääksi näitä ahvenia ja katsoa, että onko niillä siellä vatsassa noita. Tässä menee pinnassa noita ihan hirveästi noita nuijapäitä. Oi, se irtos. Näyttää maistuva. Täytyy varmaan ottaa kameralta kännykällä siis tosta vähän kuvaa. Tossa on meinaa semmonen määrä nuijapäätä niinku. Oi. Aika syvällä vielä. Ja on kadonnut sinne suuhun toi. Täällä mä ottaa pihdit tuolta. No. Näkyy tuota puuta vasten noita. Hyvin kun ne istuu tuolla. Varmaan hakevat turvaa tosta kasvustosta. Mut niitä tietysti on niin paljon vaan täällä järvessä, että niinku silti vaikka niitä syödään iso osa tässä kesän aikana, niin niitä selviää riittävästi aikuisikään. Tai niinku siihen asti, että niistä tulee niin isoja, ettei kalat enää saa syötyä niitä. On joka heitolla ollut kalaa joko kiinni tai hirveästi tärppejä. Tuossa oli parikin tärppiä. Kokeillaan täältä. Sieltä otti. Ei irtos. Oli kyllä tosi pieni.
Siitä ihan rannasta tärppäs, mutta ei pysynyt kiinni. En ottanut siitä kohtaa nyt enempää. Jätetään täältä. Täällä on tämmösiä sammanlauttoja, mitkä vähän vaihtaa paikkaa tuulen mukaan. Ne on niinku ihan irrallaan tästä rannasta. Ei tullut siitä. Siitä otti. Lähti kun raketti painamaan. Sekin on ihan syvällä tuolla suussa. Mikäs lennokki siellä lentää? Hirveä pärinä. Ei siellä on koko ajan tärppii joku kala, mutta se nyt jäi kiinni. No ei nääkään nyt isoja ole. Ja on syvällä. On syvällä nyt. Näyttää kelpaavan ihan oikeesti tämä kyllä. Näitä on näitä nuijapäitä ihan joka puolella kyllä. Ne näkyy hyvin kun tuo aurinko paistaa, niin tuolla lumpeiden luona ainakin pörrää pinnan tuntumassa noita. Ai siellä oli Ai, se oli tärppi ja sit mä vetäsin sen nyt heti johonkin. Eikä täällä ole puuta tai mitään. En kyllä näe, että olisi uppotukkia, mutta on se mahdollista, että siellä on. Ei meinaa anna yhtään periksi. Ja taitaisi olla siinä sen perhon kohtalo. Joo, ei se ole sieltä lähdössä. Joo. Ei, lähti. Jollain ihmeellä se lähti sieltä. Sen mä oon huomannut, että melkein kaikilla ahvenilla on kyllä ollut tosi syvällä kurkussa toi. Ne on niinku ihan hotkassut sen sinne. Tosi tarkoituksella. Siitä voisi ehkä päätellä jotain. Nyt, mutta ei ole iso tämäkään kyllä. Tämäkin on syvällä. No joo. Ei siinä. Nyt pitää lähteä jatkaa matkaa. Niin semmonen haaste tällä kertaa. Saatiin onnistuneesti vietyä maaliin asti tämäkin. Joo. Sehän meni ihan hyvin. Sieltä tuli ihan kivasti ahvenia tuolla nuijapääperholla. Mitäs te ootte mieltä? Tulisiko tuolla isompia ahvenia? Täytyy joku kerta mennä käymään tossa. Ei niin hirveän kaukana tästä, niin olisi yksi toinen lampi, mistä voisi löytyä
vielä vähän isompaa ahventa. Tai löytyykin itse asiassa todistetusti. Voisin käydä siellä heittelemään vielä joku kerta tässä lähipäivinä, ennen kuin on nuijapäät katoaa. Ja saatan tehdä muutaman lisää noita kanssa. Ihan hyvältä vaikutti perhona ja saattaisi toimia taimenille ja harjuksillekin sitten tuolla Lapissa kun on joella heittämässä. Mutta kiitoksia videon katsomisesta ja toivottavasti oli mielekästä katsottavaa. Palataan taas seuraavalla videolla.